armeijassa aikanaan Immolassa, sissikomppanissa ja rajavartiolaitoksessa, tai paremminkin sen rajakoulussa, missä annettiin aliupseerikoulutusta, niin kantakersantti Siitonen Kyösti sanoi aina, että jokainen reissu täytyy aloittaa räväkästi ja lopettaa räväkästi. Minä aloitin kans tämän reissun räväkästi yöpymällä tuolla Kostamuksessa, hienolla leirintäalueella, niin kuin muistamme. Ja samaten päätin sen lopettaa aika räyhäkästi. Ja tämä on oikeastaan puitteiltaan tämän reissun hienoin paikka. Eli tuolla on täällä ollaan Sortavalassa ja tässä on tällainen majatalo nimeltään Rantatalo. Ja minä vuokrasin tuolta mökistä huoneen ja oli reissun kallein 4000 ruplaa, eli tekee lähes 70 yö ja 1000 ruplaa eli 15 € lisää tuohon saunaan, mutta kyllä se oli sen arvoista. Toki lakanat olisi voinut olla edellisen asukkaan jäljeltä vaihdettu ja roskikset tyhjennetty, mutta tämmöistä aina joskus sattuu. Ei kaikki nyt ole ihan niin viimeisen päälle, mutta palvelu oli ystävällistä. Majatalon pitäjä puhuu puhasta suomea ja puitteet on ihan mahtavat. Tänään sitten vielä käyn tuossa menomatkalla Ruskealan louhospuistossa ja siitä sitten takaisin kotiin Suomeen. Matka alkaa olla kalkkiviivoilla. Jätti-ukonputki, Stalinin lahja maailmalle. Tätä on täällä Venäjällä hyvin monessa paikkaa ja tämän historia on siinä, että Stalin komensi tätä alun piirtein jostain kaukoidästä kotoisin olevaa kasvia, niin komensi istutettavaksi ympäri Neuvostoliittoa sen takia, kun nämä tuotti tuota lehtivihreää todella nopeasti. Ja lehmille tarvittiin rehua, niin tämä oli sellainen varsin luonteva tapa tuottaa nopeasti paljon rehua. Ainut vika vaan tässä oli, 2 pientä vikaa tässä oli, että lehmät ei oikein tätä syöneet, mutta sitten kun ei muuta annettu, niin söihän ne. Ja sitten toinen vika oli, että maito maistui koko ajan hyvin vihannalle. Mutta toisaalta taas kansalle, kun ei muutakaan ollut, niin joihan ne sitä. Ja nyt näitä on vähän joka paikassa. Ja tämähän on sellainen, että jos tätä koskettaa, niin se tekee sellaisen valolle aran polttavan paikan. Ja on erittäin kivulias, että haitallinen kasvi, niin kuin meillä Suomessa on todettu. Ja tämä paikka, missä me olen, niin tämä on Haapalammen entinen kolhoosi. Täällä oli kolhoosissa noin 2000 ihmistä töissä. Muun muassa tuon äskeisen majatalon isäntä on ollut tällä kolhoosilla töissä ja sitten kun neuvostoaika loppui, jostain tuli vaan käsky, että nyt kolhoosi lopetetaan, ei ole kannattavaa. Lehmät pistettiin lihoiksi ja kaikki jää tänne hajoamaan. Osa näistä rakennusten osista on varmasti käytetty johonkin muuhun tarpeelliseen, mutta nämä tiilikasat, nämä on täällä varsin pitkään ja tässä näkyy tämä, että tänne on mahtunut varmasti satoja lehmiä. Tuossa on nuo syöttökaukalot ja täällä sitten on ollut vaikka mitä ja vaikka kuinka paljon. Ja jostain tuolta kuuluu ääniä, että on täällä nähtävästi paikallisiakin taivastelemassa tätä, mutta
minä jatkan matkaa eteenpäin. No niin, ja nyt Sinuan jätä-blogin satunnainen matka ja Ilkka on tullut Ruskealan ja tarkemmin sanottuna Ruskealan marmoripuistoon. Täällä on ne vanhat suomalaisten ajan marmorilouhokset, joista on viimemmäksi kaivettu minun käsittääkseni lannoitteeksi tuota marmoria. Ja tänä päivänä tää on tällainen vilkas turistikeskus, mitä koko ajan rakennetaan uutta lisää. Ja saamani tiedon mukaan täällä pari vuotta sitten kävi sellainen noin 40 000 turistia vuodessa, mutta tuossa äskenkin kun tulin, niin oli noin 10 linja-autoa rivissään ja kysyin sitten tuolta lipunmyyjätytöltä, että paljon täällä käy väkeä, niin sanoin, että alkaa tänä päivänä olla lähempänä 100 000, että joka vuosi käy enempiä ja enempiä. Täällä kiertää sellaiset polut tämän kaivosalueen ympäri ja kaivosalueen ympäri kiertää polut ja sitten täällä on kaiken näköistä muuta aktiviteettia. Tuolta voi esimerkiksi laskea narua pitkin tuolta noin tulee sellainen hieno vaijerirata, mistä ihmiset lähtee ja laskee tänne toiseen päähän. Siitä saa GoPro-kameralla videon ja tuonne sitten mätkähtää patjaa vasten ja loppuu homma, mutta minä lähden tutustumaan. Tuolla on luolia, mistä on kaivettu. Pikkasen näkyy tuossa petäjän takana tuota luolaa. Täältä on kaivettu niitä marmoria mikä mihinkin tarkoituksen. Ja minä lähden tutustumaan nyt tähän alueeseen ja tämän kesälomaretken tarinat päättyvät nyt näihin kuviin ja tunnelmiin. Kiitoksia, että olette jaksanut kulkea tämän viikon mukanani. Seuraava kerran palaan Sinuan jätä-blogin pariin elokuun puolella. Heinäkuun menee tämän videoblokkauksen tiimoilta loppuun. Kiitoksia hyvästä matkaseurasta.